Paris Hilton heräs. Älä viitti, mulla on Finni. Jack? Alkoiko sul menkat? Ai niin, oot poika. Näkyykö se? Hyi kamala. Nyt kyllä jäi traumat. Omg. No heitä pussi päähän. Tyhmä. No onks Klerasiliin? Ei. Mä keksyn jotain. Älä huoli. Sale. Noin. Mulla on idea. Se saattaa vähän sattua. Sulle jää arpi naamaan, vähän niinku mulla. Naama tänne. Ai helvetti, lopeta. Muahahahaha. Oikeasti mua sattuu. En oo ees vielä aloittanut. Valehtelija. Hehe.